kontekstia, please. Sä oot kirjoittanut sun kalenteriin päivämäärät väärin ja sä oot väärällä paikkakunnalla, etkä pääse vetämään sun illan keikkaa. 2, koska tossa vaiheessa se ei ole sit taas niinku pelkästään minun kalenteri. Joku mut on sinne vienyt väärää paikkaa. Sä oot vetämässä keikkaa ja sun eksä on yleisössä sen uuden kumppanin kanssa ja on heti eturivissä. 5, kattokaa vaan, mä oon reenannut. Mäkin kattoisin mua. Keikkapaikan tarjoilu on pelkkiä suolakurkkuja. Minkä? Onko se vaan silleen, tiedätkö, jotain halpissuolakurkkuja vai onko ne myrttisiä vai mitä ne niinku on? Mä sanoisin tohon hetkellä ehkä 4. Joku ne sieltä kuitenkin syö. Sä saat viestin, meidän pitää puhua, mutta siinä ei mitään muuta. Mulla on vapaana 3 ja 1 ja ehkä toi on 1. Toi voi olla mitä vaan. Hirveää kontekstia, please. Sä stalkkaat jotain IG ja sä tykkäät vahingossa sen kuvasta vuodelta 2016. No 3. Siis kun mä huomaan, että kun ihmiset stalkkaa mua, niin niillä käy vahingossa tolleen välillä. Ja mulle tulee sit vaan hyvä mieli. Silleen, että sä katoit koko historian, selvä pyy, siellä on kaikkea, mä toivon, että nautitte. Onko sä tyytyväinen sun ränkkäykseen? Mä oon tyytyväinen mun ränkkäykseen. Musta meni aika hyvin. Ne meni musta aika chillisti. Upeeta.